Eli tervetuloa tämän videon pariin. Nyt on storytimein aika. Ja tässä te kuulette tarinan siitä, kun mä melkein pyörryin. Tarina siitä, kun mä melkein pyörryin. Joka on tosi harvinaista mulle. Mä en ole ikinä pyörtynyt kunnolla. Sitten mä katson tuonne ulos, kun tuolla on niin kaunis lumisade koko ajan. Eli mä siis olin innoissani menossa luovuttamaan verta. Ensimmäistä kertaa. Ja me mentiin sinne Alunkaan bussilla. Mä ajattelin, että kyllä mä jaksan kävellä takaisin, että ei se ole niin iso ongelma. Ei olisi pitkä matka. Lämmin kesäpäivä ja jaksaa kävellä takaisin. Ostaa sitten vaikka jotain juomista, jos tulee vähän huono olo tai jotain pientä syömistä. Mentiin sitten sinne luovuttamaan verta ensimmäisen kerran. Siis mä menin. Alu tuli mun kanssa siihen odottamaan, kun mä täytin semmoisen lappusen, nimi ja kaikki osoite oikein. Ja onks mulla mitään juttuja? No ei mulla mitään juttuja. Niin mä vein sen takaisin sinne ja mä sain vuoronumeron, että on mun vuoro sitten tällöin vuoronumerona. Allu lähti siitä jo vetää ja mä join siinä jotain vettä ja söin jotain sokeripitoista. Ja sitten mä menen sinne huoneeseen, missä otetaan ensimmäinen juttu. Mikä se nyt nimi nyt on? Hemoglobiini. Vähän jännittää mua siinä vaiheessa. Ei tässä mitään. Kuitenkin siistiä, että mä voin luovuttaa verta ensimmäisen kerran. Musta on jotain hyötyä. Nyt mä tiedän, että se on O+, sillä mä ajattelin, että se on O- mun veriryhmä. Mä oon niin jotenkin tosi avuksi ihmisille. Sitten kun kaikki oli ok siellä sen hoitajan kanssa siinä hemoglobiinijutussa ja kyselyjutussa, että kaikki on ok, menen sinne luovuttamaan verta. Millaista se nyt oli? Jännitti ihan sikana. Siinä makasin. Kauan siinä meni? Menikö joku 5 minuuttia, että se oli koko juttu täynnä? 0,5 litraa verta. Olo ei ollut mitenkään kummallinen. No joo, ei tässä mitään, tämä on ihan normaali fiilis. Aika hyvä itse asiassa. Vähän niin kuin sydän tykyttää sit jännityksestä vielä. Sitten mä olin siinä. Se hoitaja sanoi, että mä oon siinä ehkä joku 15 minuuttia. Ja join siinä mehua. Sitten se sanoi mulle, että ota ihan rauhallisesti, että saat olla siinä pidempääkin. Jos on yhtään huono olo, käy takas maate. No minä reippaan tyttönä nousin sitä heti pystyyn ja 15 minuutin jälkeen. heti pystyyn ja menin sitten sinne, missä on niitä syötäviä ja juotavia. Sinne mä menin ja Allu tuli sinne. Ehkä joku pari minuuttia. Oh, fuck! Mitä? Sitten mä säikäjälin. Ja jatko I am back, Allu sanoi. Joo, Allu tuli siihen takaisin. Mä luin siitä lehteä ja söin jotain keksiä tai join paljon. Alkoi olla vähän semmonen huono olo. Semmonen vähän paha olo, mut päässä. Ei ollut semmonen niinku oikeastaan vatsassa semmonen vellova, vaan niinku kehossa. Sitten mä olin silleen, mitä tää on oikeesti? Mikä tää tunne on? Et oksennaks mä nyt? Siis mä pelkään yli kaiken. Yli kaiken, no melkein yli kaiken, mutta siis tosi paljon. Oksentamista. Ja oli semmonen paha olo, että jos mä niinku nousen tästä, niin mä oksennan. No, mä yritin siinä hengitellä syvää ja sanoin Allulle, että mun on vähän paha olo. Allu sanoi, ei tässä mitään. Ei tässä mitään. Siis ei mitään hätää. Se menee ohi kyllä ihan normaalisti. Mä vaan hengittelin siinä. Mut sit tuli tosi voimakas se tunne. Se samanlainen tunne, mikä oli se pieni tunne. Semmoinen paha olo. Ja tulikohan sit mulle. Sit mulle tuli se pyörytysolo. Siis semmonen niinku, että vähän et menee liilaksi näkökenttä. Ja mä en muista, tinnittiks mun korvissa vai ei. Koska mä olin niin paniikissa. Mitä tapahtuu? Mä en taju, mitä tapahtuu. Sitten mä olin ihan paniikissa tosiaan. Mä olin, apua, mitä nyt tapahtuu vai ei? Oksennaks mä, pyöryks mä? Sitten Allu oli silleen, no käy tohon lattialle makaamaan ja nosta jalat penkille. Mä tein niin, kädet tärisee, apua, mitä tapahtuu. Kävin siihen makaamaan ja helpotti, onneksi. Sitten kaksi hoitajaa huomas. Yksi tulee sieltä, että onko täällä kaikki hyvin? Mä en muista, mitä kaikkea ne sanoi. Ne varmaan puhui jotain siitä, että voin mennä sinne makaamaan. Muistaakseni ne sanoi, että mä voin mennä sitten sinne pedille makaamaan. Ne tuo mulle mehua. Että pärjääks mä sinne asti. Ja sitten mä nousin ja olin, että vitsi, nyt on taas huono olla. Mutta mä pääsin sinne asti oksentamatta ja pyörtymättä. Ja kävin siihen makaamaan siihen pedille. Siinä oli ihanasti vieressä roskis, jossa oli... Nyt tää on trigger kaikille, jotka pelkää verta tai letkuja tai neuleja. Käytettyjä letkuja, jotka oli veressä. Ja kiva katsoa siinä vieressä. Yök. No mut kuitenkin, ei mun pakko katsoa sinne. Allu tuli istumaan just siihen roskiksen eteen mun kaa. Hyvä sille, koska neulakammo.
Sitten ne hoitajat toi mulle mehua. 2-3 lasia. Kun mä halusin ton niinku, että jos sokeripitoisuuden, minkä takia mä ajattelin, että se on niinku, veren sokeripitoisuus nousee, ei pyöritä niin paljon ehkä. Mä makasin siinä 45 minuuttia sitten. Mä yritin välissä nousta ylös istumaan. Pian tuli taas se tunne päähän, että kohti niinku semmoinen paha olo, niinku kun pyöryttää. Äkkiä takas makaamaan, mä en halua tuntea sitä tunnetta enää. No, meillähän oli suunnitelmissa, että me kävellään kotiin. Meillä ei ollut enää bussirahaa. Me mietittiin siinä vaan, että Mitä mä teen? ei ole rahaa mennä bussilla, varsinkaan taksilla. Eikä kävelen varmaan jaksamaan, varmaan pyörin matkalla. No Allun äiti olisi ehkä voinut tulla hakemaan, mutta se olisi ollut ehkä 3 tunnin päästä. Joten ne hoitajat sitten kertoi, että niillä on semmonen Tämmöisille tapauksille kuin minä, jotka pyörtyilee siellä. Taksikortti, jolla on niinku kertamatka. Ja siinä on taksitolppa ihan vieressä. Sitten se oikeesti mikä helpotus. Mä pääsen taksilla kotiin, mun ei tarvitse kävellä. Ensikertalaisena siis hieno kokemus verenluovutuksesta. Aion mennä uudestaan. Mun piti mennä jo joulukuussa. Mutta mä olin kipeä. Just päivää ennen mä tulin kipeäksi. Joten en mennyt tietenkään. Kohta mä voisin varmaan mennä. Ja mitä mun pitikaan sanoa? No nää antoi mulle mukaan rautatabletteja ja sain sitä vettäkin mukaan. Me päästiin taksilla kotiin. Mua pelotti se matka tosta takaovelta. Jos tulee taas huono olo. Mut ei onneksi tullut. Lahden veren luovuttamossa. Kiitos niille hoitajille, ne oli niin ihania, ne piti musta huolta. Ja Allu piti musta huolta, Allu kävi hakemaan mulle suklaata. Mä söin sitäkin siinä. Ja ensikertalaisen tosiaan mä en tiennyt, että kannattaisi ehkä juoda edellisen päivän aika paljon. Tai ottaa rautatablettia. Tai syödä hyvin. Mä yritin juoda paljon ennen kuin me lähdettiin ja syödä hyvin ennen kuin me lähdettiin, mutta emme sit kai. Ja nousin liian nopea. Mulla on oikein hyvä olo, ei tässä mitään. En oo siis koskaan pyörtynyt, enkä pelkää verta. No mut joo, tää oli mun hieno tarina. No mut hei, toivottavasti tästä nyt tuli jotain. Kiitos kun katoitte. Tykätkää jos tykkäsitte. Tykätkää vaikka ette tykännytkään. Hei hei!